irti, jos et halua. No siis, kun en mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Siitä tulee makea. Siis mä vedän tästä... No vähän semmoista räppityyliä. Korvapäätä. Joo. Joo. Ei tuu mitään tommoista niinku irokeesi. Mä tuun tarkkailen, kun mä lähden sit sinne parturikouluun. Nyt tää lähti! Ootko sä sen pois? Joo, ne pitkät. Ei jumalauta. Voit jättää toiselle puolelle. Ai, se meni jo. Ei lähtenyt. Hyvä. Ei niitä, kun mä laitan lippiksen kuitenkin jossain vaiheessa. Kato sen. Oho! Onko se ykkösellä vai vitosella se? Vitosella on biisi. Ei. Ei saatana! Eikä! Snap! Enä tilannut ykkösellä. Siksi tää on kolmi. Timo, seuraava! Timo! Mä saan lyödä kivekselle ihan lojaa. Mua! Kyllä. Miten niin? Mä sanon sille, että tässä on tää kone, mä en oo räppälännyt tuota yhtään. Sä oot laittanut sen vitoselle. Miksi mä olisin laittanut sen? Kuuntele. Häh? Sä oot laittanut sen. Oi jumalauta. Koska sä haluut. Mitä järkeä mun oli? Ei jumalauta. Siis mä en oo tasan tarkkaan tarkoittanut sitä sille. Mä sanoin, että ykkösellä on pienimmillä ja vitosella suurimmalla. Hyvä. Niin. No worries. No. Ei niitä pois. Se vetää ne pois. Sä et voinut pitää sitä lippistä. Miksi sä vedet ne pois? Niin. Mä oon kasvattanut tota kauan. Tekiks Timppa sen källin niinku? Ei tos mitään källiä ollut. Niin kun mä tulin vaan sanoa, että... Siis Timppa ei tekisi källiä hiuksille, sen mä tiedän. Eikö mä saatana tuolla asiaa tekisi? Kävi vaan vahinko. Niin. Kyllä sä nyt tiedät, että jos se pistää lippiksen päähän ja tulee täältä hiuksiin, niin se on vähän paremman näköinen. Ei jumalauta, mä sanon. Onko sun elämä sun lippiksen varassa? Se ei ollut mun vika, se oot sinä, joka teit sen källin. Miksi mä tekisin oikeasti hiuksille källiä? En Timo. tee. Mä leikkaan Timon hiukset, kun se nukahtaa. Hei, kokeile. Mä leikkaan. Kokeile. Joo, mä kokeilen. Kokeile. Enkä edes kokeile, mä pistän vitoselle ja keskeltä poikki. Morjens. Nyt tulee kyllä itse asiassa aika makaa. Älä rupea huutaa. Itse asiassa tästä tulee ihan makea, koska mä otin vaan noin sivut ihan sikalyhyellä. Ja ne oli ne, mitkä niinku häiritsi. Sulla on niin pitkä toi muu osa. Et itse asiassa tää on niinku ihan siisti, usko mua. Mä laitan tohon eteen ihan vaan. Et sä tolleen laita, kun sä olet näin. Ne pitää mennä ristiin, ymmärrät sä? Sä et voi, tänne tulee muuten kaljukohta. Niin. Se kun sä laitat ne ristiin, niin Ei mä ristiin laita, kun tonne. Sulla pitäisi olla ohennussakset nyt mukana. Mulla ei oo. Niin. Silloin olisi voinut tosta kato napsasta vähän. Tää on helvetin hyvä. Ei nää maalaiset tajuu mitään, ihan oikeesti. Se on hyvä. Saatana. Ollaan niin kampaajia ja vedetään saatana ihan lyhyeksi. Ei toi nyt on mistään kotoisin tommonen. Miten Marttiina on sopeutunut taloon? Näköjään ihan hyvin. Eihän nyt Fiskarsella Herra Jumala voi leikkaa toisen tukkaa. Kyllä pitäisi olla ihan kunnon sakset mun mielestä. Se on varmaan joku vedätysjuttu, että sen pitää pilata meidän kaikkien hiukset. Niin onkin. Mä laitan pipoon. Hyvin pitkälle se on jo. Ajelee meidät kaljuksi. Koska se oli ihan surkeena, kun mä sanoin, että mä Mites tää tukka? Ai joo. Loistavaa. Mites tää? Niin, heti. Mites tää Pia? Eiks tää parempi? Joo. Ai mitä? Eikö mitä sä sanoit äsken? Mitä? Loistavaa. Kuka oli surkeana? Ei kun mä vaan sanoin, että tää on tämmönen kuin vedätysjuttu, että meidän kaikkien hiukset pitää pilata. Pilataan, niin leikataan kaljuksia. Se oli hyvin sanottu.